Moro kaikki katselijat ja kuuntelijat. Tervetuloa FutuCastiin. Tämä jakso on tuotettu kaupallisessa yhteistyössä Telian kanssa. Ja muistakaa kaikki katsojat tilata kanava. Muistakaa kommentoida, jos tämä jakso herättää teissä ajatuksia. Ja muistakaa arvostella meidät vaikka Spotifyssa. Vaikka antamalla viisi tähteä. <laughs> Riippuu teidän mielipiteestä. Moi, mun nimi on Isak Krautio. Mä oon tämän ohjelman juontaja. Ja tervetuloa tämän jakson vieras Marko, Re Marko Lepola Telialta. Kiitoksia. Hauska olla täällä. Uusi kokemus. Joo, niin onko sun ensimmäinen podcasti? No ihan ensimmäinen, mutta pitkään aikaan ensimmäinen. Tämä on ensimmäinen futukästi. Ensimmäinen futukästi. Tämä on ihan erilainen. Se nostaa tasoa. Kyllä, <laughs> mutta kiva, että pääsit tänne. Tota, tämä on siis toinen jakso, joka me tehdään nyt Elian kanssa yhteistyössä. Ja, ja meillä oli ensimmäinen jakso, Toni Vartijainen oli muuten hyvä jakso, joten ei paineita Marka sulle että tähän jaksoon. Mm. Mutta mä näin myös sun puheen Telia Day Oneissa, tämmöisessä tietoturvan tapahtumassa. Mm. Tai siis keskittykään enimmäkseen tietoturvaan, mutta siellä puhuttiin kyllä muista. Muist Mm. myös Tosi hyvä puhe. Ö, tosi hyvä kiinnosti, tosi mielenkiintoinen ja kiva vähän purjautua niihin aiheisiin kanssa tässä jaksossa. Mutta ihan ensimmäiseksi, kuka olet ja mitä teet? No hei kuulijat, siis Marko Lepula Telialta ja mulla on sellainen tota, mielenkiintoinen juttu, että mä pääsen leikkiin kyllä Telian parhailla leluilla. Eli 5G-kehitysohjelmassa mukana, ollut viimeiset neljä vuotta siinä ja meidän tehtävänhän on siis löytää uudelle teknologialle mielenkiintoisia käyttötapauksia. Eli käytännössä liiketoiminnan kehitystä yhdessä asiakkaiden kanssa. Ja se on äärimmäisen mielenkiintoinen ikkuna siihen, että miten tämä maailma tulee muuttumaan ja mitä me voidaan tulevaisuudessa tehdä. Mitä ne lelut on? No mehän on tehty siis viime vuosien aikana sarja tällaisia kokeiluprojekteja. Että me on menty sille rajalle, että hei nyt 5G on tulossa, se on saatavilla. Mitä sillä voidaan tehdä sellaista, mitä aikaisemmin ei ole kyetty tekemään? On lähdetty tekemään projekteja isojen suomalaisten teollisuusyritysten kanssa aitoihin ympäristöihin silleen, että he nyt rakennetaan joku semmoinen sovellus, mikä oikeasti näyttää meille sen teknologian kypsyysasetta, näyttää sitä, mitä tarvii kehittää ja sitten myöskin tuo sille asiakkaalle jotakin hyötyjä. Niin tällaisiin projektiin, projektikartan parissa on viime vuodet saanut viettää. Okei, okay, eli siis um, 5G... 5G-leluja, 5G <laughs> kyllä. Jätävä. Ja sitten myös niin kuin teollisuuden leluja? tarpeisiin meneviä, meneviä leluja. Okei, ennen puhuta ehkä lelusta, niin voidaan edes vähän puhua siitä 5Gstä. Mi mistä ylipäätään on kyse? Ja miksi se mahdollistaa niin paljon? Miksi se mahdollistaa asioita, mitä 4G ei esim. mahdollista? hei, se on erittäin hyvä. Nyt tulee että, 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 aika semmoinen... Vaikea kokonaisuus käydä kaikki läpi, mutta mä yritän parhaani selittää siitä, siitä, että Joo. mistä siinä on kysymys. Ensinnäkin 5G on siis uusi teknologian pohja. Eli se ei ole mikään 4G-jatkumo, vaan siinä otetaan tämmöinen niin kuin hyppäys siihen, että mitenkä se on rakennettu. Eli se on niin kuin uusi järjestelmä, uusi kokonaisuus. 4G ja 5G toki tässä alkuvaiheessa työskentelee yhdessä, mutta se 5G tällaiset perusasiat, mistä me aina ensimmäisenä halutaan kertoa, on, että otetaanpa tuommoinen vertailu autoihin. Et jos sun Autot kulkeen kulkeen 10-20 kertaa nopeammin kuin mitä ne tänä päivänä kulkee. Mm. Silloin olisi varmaan jonkinnäköisiä vaikutuksia siihen liikennejärjestelmään, eikö olisikin? 4 ja 5 välillä on samanlainen hyppäys. Eli me saadaan semmoinen 10-20 kertaa suurempi suorituskyky siitä tietoliikennejärjestelmästä ulos. Se eh, paljon. Se on paljon, mutta se tarkoittaa siis sitä, että me saadaan liikuteltua paljon nopeammin niitä bittejä – ja se avaa sitten uusia mahdollisuuksia. Mennään kohta niihin, että mitä tämä niin kuin valtava bittimäärä tarkoittaa. Mutta sen taustalla on myös sitten pari muuta semmoista niin teknologia-asiaa, jotka syvästi siellä muuttuu. Ensimmäinen on viiveettömyys, siis latenssi. Että kuinka nopeasti se bitti pääsee perille. Ja jos me pystytään tätä muuttamaan, silleen että tullaan niin kuin, siinä niin kuin millisekuntimittakaavassa paljon pienempään ja pienempään – aika viiveeseen, niin silloin päästäänkin tekemään esimerkiksi aivan uuden tyyppisiä juttuja etäohjaukseen. Ajattelepa sitä, että sä ajasit jotakin raskasta työkonetta etäältä, ja se kone ei reagoiskaan mm. siinä ajassa, mitä sä tarvit niin kuin inhimilliseen reagointiin. Jep. Kääntäisit sen auton rattiin ja ne pyörät ei kääntyskään. Niin tämä viiveettömyys on semmoinen toinen niin kuin merkittävä, merkittävä tällainen teknologiahyppäys siellä. Se on, takana. jos mä liian tekniseksi tai syvälle tässä, mutta kiinnostaisi jotenkin tietää, että mikä se on se, voima, jonka 5G-teknologia luo, joka vie tätä bittiä eteenpäin joko hitaammin tai nopeammin. Miksi esim. 5G on nopeampi? Miksi siinä on pienempi latenssi kuin 4 Eli se on sitä syvää niin kuin, radiotekniikan ja signaalitekniikan kehitystä, mikä tuolla taustalla tapahtuu. Eli että saadaan aikaiseksi se, että se radiotie kykenee pakkaamaan siihen käytettävissä olevaan taajuuteen enemmän tietoa ja sitten myöskin sen tiedon lähettämisen jälkeen sen niin kuin, purkaminen on nopeampaa. Eli mm. se on ihan sellaista niin kuin oikein, oikein niin kuin syvän radiofysiikan ja signaalikäsittelyn pohjaa, missä se sitten ero 4 ghen tulee niin kuin isosti näkyviin. Okei. Okay. Mutta joo, toi on kyllä ihan selkeästi nähtävissä, että mm. miksi esimerkiksi tuo latenssin pieneyys vaikuttaa. Mm. Tai siis mä voin kuitenkin myös, tuossa me puhuttiin raskaista isoista koneista, mutta myös jos haluaa etäältä hoitaa, tehdä leikkausta esimerkiksi mm. ehkä. Voi robottikirurgia aina, aina tulee esiin, mutta tota, löytyy vähän vähemmän pelottavia esimerkkejä myöskin. Äh, yksi sellainen vähemmän pelottavia esimerkkejä. Eli esimerkiksi nyt vaikka sitä, että, että jos sä käyttäisit jotakin tällaisia AR- tai VR-laseja. Siis siinä, että, että sulla on niin kuin, sulle tuodaan näkökenttään jotakin, jotakin niin kuin täydennettyä kuvaa tai, tai videota. Ja jos se kuva ei seuraa sun pään liikettä, mm. niin sä tuut hyvinkin nopeasti merisairaaksi. Kyllä. Ja tässä on esimerkiksi nyt se millisekuntijuttu, että jos me saadaan se riittävän viiveettömästi perille se kuvamateriaali, niin sä pystyt käyttämään sitä ilman, että tätä niin kuin pahoinvointia syntyy lainkaan. Jep. Ihan tämmöinen käyttömukavuuskysymys tällaisiin, tällaisiin osaan niin sovelluksista. Ja sitten tietysti pelaajat, kaikki, kaikki niin online-pelaajat, niin millisekunnithan on ratkaisevia heidän maailmassaan. Se, se viiveettömyys peleissä on, on kriittistä. Kyllä. Niin. Ja nämä on nyt kaikki tämmöisiä ne etuja, jotka yksittäiset ihmiset voi mahdollisesti kokea, paitsi totta kai harvalla on oma tehdas, jos käytetään näitä harvallaan oma tehdas, mutta jos ajatellaan ensin kuluttajapuolesta, mm. että mitä ne hyödyt siellä tulee, että me pysytään siirtämään todella isoja bittimääriä, me pysytään siirtämään ne viiveettömästi. Niin sehän tuo valtavasti käyttömukavuutta tosi monen tämmöisen arkielämän käyttöön, mitä me mobiililaitteilla tehdään. Että jos sä käsittelet, vaikka niin kuin te teette, niin paljon kuvaa, video, ääntä, niin on hirvittävän näppärää, että se materiaali on niin sujuvasti käytettävissä. Pystyt lataamaan sen itsellesi, pystyt lähettämään sen. Se on tällaista niin kuin tavallaan arkielämän mukavuutta se, se kapasiteetti siellä käytössä. Sitten tota, vaikkapa, vaikkapa tota, ää, sitten... Ja toimistotyössä, jossakin muissa kohteissa, jossa vaikka esimerkiksi teet, teet tuota suunnittelutyötä, eli sä oot insinööritoimistossa, arkkitehtitoimistossa, sähän työskentelet valtavan isojen mallien kanssa siinä päivittäisessä työssä. Mm -hmm. Sama juttu. Se 5G-käyttömukavuus on ihan, ihan niin kuin uuden tyyppinen juttu, että ää, rakennustyömaalla pomo saa ne piirustukset mukaansa sinne työmaalle. Mm. Sen sijaan, että tarvitsisi kävellä sinne työmaakopille katsomaan niitä jostakin muusta päätelmää. Onko se niin nykyään vai? Tämä on ennen. No, no tämä siis aikaisemmin... Aikaisemmin on, on, tosi paljon siis sitä, että, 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 että tota, niitä digityökaluja ei ole voitu viedä esimerkiksi työmaalle, koska ei ole ollut niitä verkkoja tai riittäviä nopeuksia. Okay. Nyt me ollaan siinä pisteessä, että ne rupeaa tulemaan läpi, että sä saat oikeasti tällaista hyötyä ihan yksinkertaisiin käyttötapauksiin siitä. Okay. Okay. Minkälaista, tämäkin menee ehkä vähän takapakkiin, mutta minkälaista uutta infraa, josta on siis ihan no. uusi teknologia eikä mikään 4G-jatkumo, niin minkä, Minkälaista uutta infraa tai rakennelmaa no. tämä vaatii? Tämä Eli sinne 5G-taustallehan rakennetaan ihan uusi tukiasemaverkosto. Taikka tietenkin niille vanhoille tukiasemapaikoille, missä jo on vaikka 4 g niin lisätään sinne se 5G-osa. Eli se on mm -hmm. ihan tällainen niin kuin iso infran, infrarakennusprojekti. Mehän ei niin kuin kuluttajina sitä huomata, koska se 5G-ominaisuus tulee siihen sun kännykkään. Mm -hmm. Et se on rakennettu sisään, sisään samaan puhelimeen ja Toihan on semmoinen asia, mikä on nyt huomaamatta edennyt ihan hirveän nopeasti. Eli viime vuoden myyntitilasto, jos sä katsot, niin 90 myydyimmästä puhelimesta sisälsi 5G siinä puhelimessa mukana. Eli se tulee niin kuin ihmisten käyttöön tällainen hyvin nopeasti. Ja nyt uusimmissa päätelaitteissahan sehän on tosi niin kuin toteutettu. Että 4G ja 5G-verkko toimii saumattomasti yhdessä ja se käyttäjäkokemus on tosi hyvä. Hmm. Mutta siellä taustalla on oikeasti tämä iso infrastruktuurimuutos, että rakennetaan toinen verkko. Se on pikkasen eri ajusalueella, eli sieltä löydetään se radiokapasiteetti, mikä siihen tarvitaan. Hmm. Mutta periaatteessa samat, samat niinku rakentamisideat ja, ja infra, mitä me on tuttu aikaisemminkin. Kyllä, okei. Okay. Mutta siis ihan jäätävän, koska mulla on kyllä auki nettisivut ihan suht silleen ei turhauttavan nopeasti 4Gllä hmm. e ja Pelaamisessa välillä olisi voinut olla vähän nopeampi, sillä se viisikä ehkä on ihan hyvä, Joo. mutta äm, käy niin kuin ilmi tässä se aika selvästi, että ne isoimmat hyödyt on, hmm. on jossain ihan eri teknologisessa ulottuvuuksissa, eikä tämmöisen niin perusyksilön niin netin käytön tehostamisessa. Esimerkiksi nämä teolliset kuulostavat tosi jännä. Mutta saanko mä kertoa vielä kuluttajista toisen kulman? Kerro suomalaiset, mehän ollaan erittäin... Niin kuin hyvin otettu mobiilitekniikka käyttö. Meillähän on siis maailman ennätykset siitä, kuinka monta bittiä kulutetaan, kulutetaan niin kuin päivässä ja viikossa ja kuukaudessa. Ja meillähän on sellainen tilanne, että meiltä 4 keistä rupeaa loppumaan kapasiteetti. Eli, ja. Siis, siis oikeasti se, että paljonko siellä niin radiotaajuuksissa on tilaa, paljonko sinne nyt pittejä sillä, sillä niin 4G-tekniikalla voidaan rakentaa, niin myöskin se, että me siirrytään käyttämään 5G-verkkoja, on osittain ratkaisu tähän, että meidän verkot alkaa täyttymään. Mm. Ja sitten siinä on 5G, on sellainen mielenkiintoinen kulma myöskin, että 5G on itse asiassa energiatehokkaampi kuin 4G. Eli se teknologian kehitys pohjalla tarkoittaa sitä, että Pienemmällä määrällä energiaa saadaan siirrettyä, ne bitit, ja bitit saadaan niin kuin loivennettua sitä energiakulutuksen kasvukäyrää, mikä meillä muuten olisi käsissämme. Mm. Eli 5G-siirtymä palvelee myöskin tätä niin kuin meidän niin laajaa kapasiteettitarvetta, ja se tulee niin kuin meidän kaikkien, mm -hmm. kaikkien käyttöön sitten tässä myöskin. Joo, mä käydään että se on huono asia. Mm. Se kuulostaa ihan hyvältä, että mm. netti on noin paljon nopeampi. Mutta äh, tämä, että äh, olisi kiinnostavaa tietää, mitä muuta se mahdollistaa, mm. niin jotain mitä meillä on ennen nähtykään. No, silloin varmaan ensi vaiheessa meidän täytyy lähteä katselemaan tuonne niin teollisuuden puolelle ja vaikka robotiikan puolelle, mistä me osataan mm. näyttää jo esimerkkejä siitä, että mikä se hyöty voisi olla. Eli 5 takaa rupeaa löytyä paljon sellaisia Sovelluksia, jotka voi olla vaikka autonomisia järjestelmiä tai sellaisia, mikä on aidosti etäohjattavissa olevia työkoneita teollisuuden puolella. Meillä on esimerkkejä siitä, että meillä on yhdessä vaikka Volvo Construction Equipmentin kanssa tehty tällainen projekti, missä tämmöinen iso puutavarakahmari on etäohjauksessa useiden satojen kilometrien päässä siitä paikasta, missä se kone työskentelee. Mm -hmm. Eli se mahdollistaa tällaisen jutun, että, että oikeasti niin kun se operaatio tulee turvallisemmaksi, että ei enää ole ajamassa sitä konetta siellä puupinojen keskellä. Työskentelyolosuhteet tulee miellyttävämmäksi kuljettajalle. Ja se kuitenkin mahdollistaa sen, että sitten sitä, tällaista järjestelmistä voidaan myös edetä sitten autonomisiin järjestelmiin. Että se kone pystyykin osana ajasta työskentelemään itsenäisesti ja tarvittaessa se kuljettaja menee sitten, sitten auttamaan. Hmm. E, niin, eli monen tämmöisen autonomisen... Öö, no, robotin koneen takana yleensä on vain hyvä internet. Ilman sitä se ei pärjää. Joo, siellä on aika paljon muutakin kuin hyvä, hyvä internet, mutta Varmasti. kyllä, kyllä, kyllä. Eli, eli, eli sellainen toinen asia, mikä viiskeistä täytyy kertoa koko tähän juttuun liittyen, Joo. on se, että sehän, se on kuitenkin nyt muistetaan, että se on kuitenkin siis tietoliikennemekanismi. Mutta se yhdistyy nyt tämän samaan aikaan tapahtuvaan kehitykseen tosi monella muulla alueella. Hmm. Esimerkiksi meidän mittaustekniikka, minkälaisia tapoja meillä on vaikka tehdä kolmiulotteisia malleja jostakin tilasta, vaikka lidar niin Tällainen mittaustekniikan askeleet yhdistyy siihen, että kun me saadaan valtavan määrä tietoa, niin me voidaan siirtää sen, sen 5 avulla mm. mutta sitten yhdistetään se siihen vaikka, että mitä mitä sille, miten se tieto voidaan prosessoida? Minkälaista analytiikkaa tai videoanalytiikkaa tai muuta sille voidaan tehdä? Niin kun nämä kietoutuvat toisiinsa, niin sitten kokonaisuudesta lähtee tuleen niitä niin kun todella nopeasti kehittyviä ratkaisuja eteenpäin. Eli se, ole, se on niin palanen, joka kietoutuu moneen muuhun asiaan samanaikaisesti. Ja tämä tekee siitä kehityksestä niin erityisen mielenkiintoista. Mm, niin, kyllä. Yeah kun puhutaan IoTstä, tämä nyt ei välttämättä ihan täysin ole sitä, me varmaan kohta mennään enemmän siihen. Mua kiinnostaisi vielä yksi juttu yksilön, niin yksilön 5G-käytöstä, tai Jum. kuluttaja, mitä nyt haluaa käyttääkään, mitä sanaa tuossa haluaa käyttääkään. Uh, mutta tota, mut ylipäätään tähän hahmottelu, että mit, miltä tulevaisuus tulee näyttämään, jossa on näin monta eri, englanniksi compounding, mikä se olisi suomeksi, tämmöistä niin päällekkäin rakentuvaa, Jum. päällekkäin tota, asettuvaa innovaatiota. Jum. Jotenkin, kuinka paljon pystyttäisiin ylipäätään miettimään, miltä tulevaisuus tulee näyttämään tai, tai että mitä kannattaa, mitä tulee tapahtumaan. Ja. No nyt tietysti on se, että eihän me varmuudella osata täysin ennustaakaan sitä, mutta monissa asioissa on sellaisia niin kuin isoja trendiviivoja, mitkä pysytään Jum. piirtämään. Eli me pysytään niin kuin arvioimaan vaikka jotenkin asioiden kustannuksia, että Jum. mitä vaikka joku laskentakapasiteetti tulee jatkossa maksamaan ja sitten sen takaa, että okei jos se onkin ton hintasta, niin se avaisi tämän ja tämän tyyppisiä käyttömahdollisuuksia lisää. Jum. Ja sitten toinen asia siinä on kyllä se, että, että tähän kaikkeen niin kuin liittyy semmoinen niin kuin innovaatiosyklin käynnistyminen. Että esimerkiksi mm. robotiikkaprojekteissa me on monessa nähty se, että kun me on tuotu teolliseen ympäristöön aito palvelurobotti, niin se asiakkaalla on käynnistynyt tämmöinen niin ideointi siitä, että hei nyt me nähdään, että tämä on oikeasti mahdollista. Tätä kannattaa mm. miettiä, että tähän voi panostaa ja se tuottaa niin kuin hyvin nopeasti semmoisen niin äh, lainevan jutun siitä, että hei tämä ja tämä ja tämä juttu voisi olla mahdollisia. Lähdetäänkö miettimään niitä syvemmin. Mutta en mä usko, että kellään on semmoista, semmoista niin kuin täydellistä, täydellistä tota, äh, vastausta. Äh, monet O, on esimerkiksi katsonut niin Skifi-sarjat, siis Star Trekit ja vastaavat, osoittaa aika hyvin sen, että monet niistä asioista, mitä me aikaisemmin 90-luvulla katseltiin Star Trekissä niin mahdottomina asioina, niin mm. ne alkaa itse asiassa olemaan tänä päivänä todellisuutta. – Entä Black Mirror? No, – ehkä ehkä, ehkä ehkä mennä sen sarjan puolelle, mutta se ajatus, että pystytään ensin visioimaan jotakin ja sitten löytää polku siihen, että miten se on toteutettavissa. – Joo, mä ymmärrän, kyllä. Ö, yksi juttu, mikä tämä on mun mielestä liittyy tähän. Me ollaan, okei, okay, tämmöinen etäily. Joo. Toisin kuin monet ehkä kuvittelee tai miten tästä usein puhutaan, etäily ei alkanut 2020, silloin kun hmm. pandemia tuli. Se vaan, siitä vaan tuli Uusi normaali, niin kuin ja. silloin sanottiin. Koko mun elämän ajan internet on ollut tietyn näköinen sosiaalinen ja. rajapinta, missä monia sosiaalisia yhteyksiä on voinut korvata sillä, että sä ja. oot tietokoneen kanssa yhteydessä. Tai siis monet on ollut kaverisuhteita, internetin kautta ja monet opiskeli, internetin kautta, monet kävi töissä. Myös internetin kautta ennen tätä etä niin etäduuni Mutta mm. siis faktaan on se, että siitä tuli siis kaikille uusi mm. normi silloin. Ja jotenkin tuntuu siltä, että tämä ei. Kaikilla näillä firmoilla oli silloin ihan jäätävä kiire yrittää parannella omia tota, mm. palveluita ja laajentaa kapasiteettia. Ähm, mutta tämä nykytila ei oikein toimi. Ähm, varmaan aika tämmöisistä, niin kuin, ei nyt triviaaleista, mutta aika yksinkertaisista teknologisista syistä, tämä latentsi on varmaan yksi. Ei, tätä kuulee usein sanottavan, ei tunnu samalta olla zoom puhelussa kuin mm. ihmisen kanssa, ja. kun esim. tämä ja. ja sillä on ihan yhdellä kokouksella, ei tietenkään välttämättä ole mitään materiaalista merkitystä, mutta mut tuommoinen alkaa jossain vaiheessa vaikuttamaan työyhteisöön, Työkulttuuriin, yrityksen kulttuuriin hmm. ja sitten siitä vielä laajemmin. Mä luulen, yhteiskuntaan voi hmm. hyvin olla. Joten tämä nykytila ei ole hyvä. Hmm. Joten tässä jotenkin tuntuu, että tässä on kaksi nyt suuntaa. Joko me mennään enemmän taas paikalliseen, enemmän analogiin, enemmän siihen, että nähdään toisiamme kasvatusten, tai sitten tämä teknologia paranee hmm. ja siitä tulee niin kuin vielä mielenkiintoisempaa. Tai, tai molemmat asiat tapahtuu yhtä aikaa. Todennäköisesti ne, eli, eli nyt esimerkiksi vaikka se, että niin kuin siinä meidän käyttäytymisessä, kun me ollaan, ollaan verkossa, niin mikroilmeiden lukeminen jää pois. Ja sehän on mm. meillä niin syvään rakentunut kyky ihmisiin, että me luetaan ihmisten niin mikroilmeitä ja tunnetiloja ja reagointia. Mm. Ja se jää näistä niin kuin nykyvälineistä pois aika pitkälle. Kyllä. Ja se on myöskin sellainen tilanne, että siitähän löytyy ihan lääketieteellistä tutkimusta, että miten kuvaruudun kautta työskentely esimerkiksi nostaa sinun stressitasoa ja tasoa. Eli, eli sillä on ihan siis niin kuin syviä fysiologisia ilmiöitä. Mitä ihan meistä, vaan ruudun katsella. Siis se, että toisen ihmisen kasvot on niin lähellä oh, sinua, niin, niin. että se tuo sitten jo niin kuin, tavallaan sille meidän apina uhkaavan tilanteen. Joo. Ja, ja näähän on kaikki sellaisia, että me yhtä aikaa, niin kuin tapahtuu monta asiaa. Tapahtuu se, mitä teknologia meille voi tarjota työvälineillä, mutta myöskin se, että millaista kulttuuria me rakennetaan, mm. millaisia työtapoja me otetaan käyttöön, miten meidän niin kuin tiimit toimii keskenään, minkälainen se vuorovaikutus on. Ja kyllähän tämä on sellainen, että siihen niin kuin Keskusteluun ei voi tuoda pelkästään niin teknistä ratkaisua. Et se mm. täytyy olla niin laajempi se keskustelu siitä, mitä on mahdollista. Mutta yksi esimerkiksi sellainen juttu on, on, jos otetaan taas vähän väkisinkin 5-kulmaa mukaan, mutta se joustavuus. Se voi tuoda ne samat työvälineet mukana helposti paikassa toiseen. Niin se on yksi sellainen merkittävä tekijä, että, että vaikka hetken kuluttua sulla on viskehän kytketty läppäri ja, ja ja puhelin tai joku muu päätelaite, tai jos, jos, josinkin vuosien kuluttua ihan vakavasti jonkin näköinen älylasiratkaisu mm. mahdollisesti käytössä. Niin se, että sulla on koko ajan se sama työvälinesetti niin kuin käytettävissä missä tahansa, niin sehän tulee kyllä niin kuin tuomaan, taas niin kuin lisää joustavuutta, mitä tuohon tarvitaan. Ja sitten toinen kulma on oikeasti myöskin se tietoturva. Mm. Eli nythän mm. pandemian yksi opetuksista oli se, että, että kotitoimistossa on uuden tyyppiset tietoturvariskit kuin siellä toimistotoimistossa. Ja tässä taas sitten se, että käytetään niin kuin hallittuja tietoturvallisia tieteellisiä yhteyksiä kaikkialla. Sit on, niin sitten kyllä tulee merkittävä tämmöinen kyberturvallisuusnäkökulma myös mukaan. Siinä on toinen aihe, johon mä oon hmm. laittanut pienen nuppinen, olla, että että vielä tässä hmm. jaksossa puhutaan hmm. tietoturva. Ihan vaan välikommenttina tässä, ennen kuin mä oikeasti hypätään siihen, niin vaikuttaa aika hullulta kentältä nyt vuonna 2023. Sitä, sitä se on. Se on aina ollut niin kuin vakava kenttä hmm. ja, ja niin kuin siellä on aina tapahtunut paljon, mutta nyt se kaikki on tullut ehkä enemmän julkiseen keskusteluun. Hmm. Ja myöskin ihan numeroina, niin tämä niin tietoturvatapahtumien tapahtumien määrät hän on myös kasvaa. kasvaa. hurjasti. Aika paljon. Ja. Jep. Mä luin, mitä mä luin? Siis oli joku Davos. Mm. Äh, Davosissa on siitä on mm. puuttunut mm. nyt tosi paljon kans mun mielestä. Ja sieltä tuli joku raportti. itse kun muistan sinne numerot paremmin, mutta jotain, että olisiko nämä tämmöiset niin DDoS-hyökkäykset nousseet jollain 79 prosentilla. Mm -hmm. Mä en muista, mitä siinä mitattiin, mitattiin siitä kaikkia vai oliko se yhteen yritykseen tai tiettyihin yrityksiin kohdistumatta, mutta kuitenkin puhutaan tuosta mittaluokasta ja mitä mitataan. Mut joo. Ö, ö, niin. Mut mit, mikä näkemys sulla on tuohon? Tuo oli hyvin kuvailtu Jep. siis asetelma, tää, että nämä on ne kaksi asiaa, Jep. jotka tähän etätyöhön liittyvät. Miten sä, miten, sä, miten sä näet tämän asian tapahtuvan? Vähän viittasit siihen, että molempiin suuntiin. Joo, totta Jep. kai varmasti, kun ei ole enää pandemia samalla tavalla, Jep. niin joo toimistossa varmaan kiva olla, mutta mitä sitten se toinen puoli? Mm -hmm. öö, niin, mitä siis uusia on... to... Mitä uusia Nyt esimerkiksi yksi sellainen kysymys on, oikeasti on mielenkiintoinen avaus siinä, että nyt teollisuudessahan ei oikeastaan koskaan laajemmittaisesti kyetty tekemään etätyötä. Mm. Mut Mutta jos se mahdollistuisi? Niin, niinpä. Että oikeasti olisikin niin kuin sellaisia teollisuuden töitä, hmm. jotka oikeasti voi suorittaa etänä, siis valmistavan teollisuuden töitä. Ja kyllä me ruvetaan näkeen siitäkin jo jotakin niin kuin avauksia. Me puhuttiin tuossa siitä viiveettömyydestä ja tästä robotiikasta. Kaivokset esimerkiksi, niin saattaa olla tulevaisuudessa silleen, että se kaivosmies ei enää olekaan siellä kaivoksessa maan alla, vaan hän oikeasti työskentelee kaivoksessa etänä. Tai, tai tota, jossakin, jossakin niin kuin, valmistavan teollisuuden, kappalattavarateollisuuden projekteissa, kun valmistellaan vaikka niin kuin uusia tuotantoeriä tai muita, niin siitä työssä saattaakin tulla sellaista, että iso osa siitä valmistavassa teollisuuden työssä tehdään etänä. Siis silleen, että se ei tapahdu sillä tehtaan lattialla, vaan se on yhteistä suunnittelua virtuaaliympäristössä, mahdollisesti käyttäen sitä sen tehtaan digitaalista kopiota mm. niin pohjana siinä suunnittelutyössä. Eli kyllä me tullaan myöskin niin näkemään uuden tyyppisiä rooleja, ja osittainhan meillä varmaan on sellainen tilanne, että meidän on pakkokin löytää teolliseen työhön niin kuin uusia työtapoja, ja, ja niin kuin nostaa sitä automaatioasetta, mutta tuoda siihen tämmöinen sitten niin kuin älykkään tehtaan osa, mikä on erilainen kuin aikaisemmin. Mm, Okei. Okay. on tosi jännä, kyllä. Öö, olisiko ihmisillä joku toimisto varmaan, missä ne sitten tekisivät näitä töitä, vai voisiko kotoa <coughs> operoida jotain? Jopa kotoa käsin, kyllä. Niin. Mutta silloin okay. tietysti se kotiyhteyden ympärille me ehkä haluttaisiin vähän keskustella siitä, että tehdään siihen sitten niin kuin lisäyksiä silleen, että pystytään se kotiyhteyden laatu ja turvallisuus takaamaan kanssa. Mutta kyllähän meillä siis oikeasti, niin kuin on se kehitys, että meidän, me halutaan muokata mieluisemmin elinpiiriä ja, ja asuinpaikka ja muu. Ja Monessa toimialassa on sellainen tilanne, että, että osa niistä niin kuin kohteista sijaitsee kovin kaukana. Mm. Et sinne voi olla joihinkin paikkoihin jopa niin kuin työvoiman saatavuudessa on haasteita, jolloin se etätyön mm. tekeminen, mä mainitsin sen Volvon, Volvon tota, puukahmarin tuossa alussa. Et jos ajakin semmoista muutaman sadan kilometrin päästä, niin sen muutaman sadan kilometrin säteeltä voi löytyäkin sitten jo ää, paljon niin kuin Suomi elyttävämpi ympäristö, missä on sitten perheelle ja, ja, ja harrastuksille enemmän, enemmän mahdollisuuksia kuin jossakin, jossakin tota, hyvinkin kaukana sijaitsevassa työkohteessa. Mm. Okei. Okay. sitten semmoiset, mun mietityt mietityttää toi se, mitä sanaa käyttäisi? Mutta se kokemus siitä, että, että ollaan esimerkiksi Zoom-puhelussa ja, ja naama liian lähellä ja mm. ilmeet tapahtuu vähän liian myöhässä ja, ja mm. ääni on ihan nappiin ja mm. kaikki nämä asiat. Mm. Niin mihin sä näet, että toi etäily on menossa ja mitä siihen, miten 5G liittyy siihen? Mahdollistaako 5G parempaa? tämmöistä etätapaamista tai etäkokoustelua tai etäyhdessäoloa? Kyllähän se sitä mahdollistaa. Eli, eli, eli tota, nyt me voidaan siis nostaa sitä niin kuin resoluutiota, minkä sä saat, millaisen kamerakuvan sä saat, kuinka laadukas se kamerakuva on. Mm. Me on ensimmäisenä lähetty kokeilemaan tuommoisia juttuja esimerkiksi, nyt mennään teollisuuden puolelle takaisin, mutta teollisen kunnossapidon puolella. Eli sulla on sellainen tilanne, että, että sä oot korjaamassa jotakin konetta tai laitetta, sulla on tehdas pysähtyneenä, sulla on hirvittävä paine saada se nopeasti tehtyä ja sä tarvitset siihen neuvoja ja apua niin se, että sulla on laadukkaat kuvayhteydet sieltä kohteesta johonkin, missä sit sulla on niitä asiantuntijoita auttamaan sua. Mm. Että niin hyvin paineistettu tilanne, niin siinä tulee juuri kaikki nämä niin ilmiöt, että silloin tarvitaan todella niin kuin, laadukas, viiveetön kuva sieltä, sieltä tapahtumapaikasta sinne, sinne tota, niin kuin, tekijöille, jotka pystyvät sinua auttamaan. Ja nythän ei ole mitään semmoista niin kuin, välittömästi ehkä tähän niin kuin, toimistotyön ympäristöön vielä niin – radikaalisti muuttavaa juttua hmm. nähtynä. Et meillähän on erinäköisiä kokeiluita ja avauksia älylaseista, ja isotkin toimijat maailmassa on lähtenyt kokeilemaan esimerkiksi niin kuin kouluttamista tuommoisen ympäristössä, taikka niin kuin kohtaamisia, ja ne on siellä kypsymässä. Ne ei välttämättä ole semmoisia, että nyt vielä tänä vuonna löisi niin isolla volyymilla läpi, mutta se teknologiapohja siellä taas, taas on, on tulossa. Sellainen suomalainen toimija kuin Varjo esimerkiksi tekee hmm. aivan käsittämättömän laadukkaita laseja, siis sellaisia, että niissä se niin kuin syvyysvaikutelma ja resoluutio on niin kuin aivan poikkeuksellisella Joo. tasolla. Ja toi antaa niin kuin vihjeitä siitä, että mitä se tulevaisuudessa voisi olla mahdollista niin kuin laajemmassakin käytössä. Heihän esimerkiksi saaneet hyväksynnän sille, että heidän laseensa käytetään, käytetään vaikka niin kuin lentokoneiden koulutusohjelmissa, ihan siis tyyppi lentojen lentämiseen. Et siellä on todella tällaisia niin kuin jo äh, käyttökohteita, mm. jotka on todella niin kuin kovatasoisia suorituksia siitä, että mitä se mahdollista. Mä voin kuvitella, että tuossa on vaatimukset aika korkealla. Vaatimukset on korkealla ja ne on sellaisia, mikä varmaan sitten taas sitten tulee meille tänne niin kuin kuluttajasovelluksiin sovelluksiin lisää. Okei, okay. se. Tuota, joo, me jutellaan Katri Sarvin kiven kanssa tänään myöhemmin. Niin varmaan hänen jutella jutellaan vähemmän näistä Jum. asioista. Mielenkiintoista. Mä yritän muistaa nämä asiat siihen jaksoon myös, ja mitä sä sanoit. Äm, kiitos. Äm, et, et, mitä mieltä sä tästä? Puhuttiin tuosta automaatiosta ja äm, tosta robotisaatiosta ja siitä, että meillä on joku tekoälyllä toimiva kone. Powered by 5G, joka tuolla jossain tekee jotain hommia, automaattisesti tai jonkun ohjaamana. Jos se on automaattinen tai sikäli kun se on automaattinen, niin, niin miten, ähm, millä periaatteilla päättää, mitä se saa tehdä? Mm -hmm. Se on ehkä, tämä on ehkä helpompi, totta kai tuo helpompi ongelma, jos puhutaan jostain, mihin ei sinänsä liity mitään. Eettistä harkintaa sen syvemmin. Mutta mm. mut, mut ylipäätään, toi, että miten päätetään, että mitä saa, mi, mitä valtuuksia sille voidaan antaa? Ja, ja jos se tekee jotain, mistä voisi olla jotain harmaan alueen tulkintaa, tietenkin mä en usko, mm. että kukaan kohdassa tekemään sitä mitään laitontaa, ainakaan jos se olisi niin kuin joku, tai ehkä joku saattaisi, mutta niin mm. tämän, ei puhuta mm. siitä. Se ei ole se mielenkiintoinen kysymys. Mut ylipäätään, mitä ajatuksia sulla on tästä tekoälyetiikasta ja, ja mitä esimerkkejä sulla yeah. on, esimerkiksi mitä te mietitte usein, kun te keskustelet tuosta. No hei, ensin, ensimmäinen, asia, että siis se on tosi vaikea ja laajainen keskustelu ja firmojen Joo. pitäisi varautua käymäänsä. Joo. Että ensimmäisiä asioita, mitä Telia teki, muistaakseni se oli 2019, niin me Talon sisällä rakennettiin siis ohjeet siitä, että mitä tekoälyllä saa tehdä, mitä sillä ei saa tehdä, mitkä on ne periaatteet, mitä me, miten me tekoälyä käytetään. Tietysti telian yhteydessä se on niin laajalainen juttu, että meillähän on paljon toimintaa, paljon operaatiota, jolloin siellä on niin kuin hyvin erilaisia kulmia, mutta se, että siitä käydään niin kuin vakava keskustelu siitä, että mitkä on ne periaatteet, mitä tehdään. Ja sitten otetaan sieltä sellaisia tärkeitä asioita, että sen tekoälyn käytölläkin täytyy aina löytyä selkeä vastuullinen taho. Ei se tekoäly ota vastuuta siitä. Sun täytyy kuitenkin aina sen sovelluksen takaa löytää se, että kuka siitä ratkaisusta on ihmisenä mm. vastuussa, jolloin se ankkuroituu. Ja sä tiedät, että sä olet vastuussa tämän tekoälyn tekemisistä. Niin se on yksi semmoinen niin merkittävä asia. Sitten tuoda se tekoälymalli läpinäkyväksi, mm. että sä osaat selittää sen toiminnan. Että se ei ole mikään semmoinen niin mustan magian tapahtuma, joka vaan tapahtuu, vaan että sä oikeasti ymmärrät, että miten se Millaisella aineistolla se tekoäly on koulutettu ja miten se tulee toimimaan, että se on selitettävissä olevaa mm. sen toimintaa. Kuinka selitettävissä tuommoista asiat on? Asiat mm. on, Eks useinhan se, mitä totta kai mm. jokuhan on sen koodannut, joku mm. tietää, miten se suunnilleen toimii mm. ja minkälaisella äh, tämmöisellä ml algoritmilla se toimii, mm. mutta mm. miten, äh, kukaan ei kuitenkaan tiedä oikein, mitä se ajattelee, kuodon kuot ajattelee, mm, yeah. eikö vaan? No, Tämä menee vähän filosofian puolelle syvästi, mutta ne tekoälyjärjestelmät tänä päivänä ei vielä niin kuin varmaan ehkä tietyn määritelmän mukaan suinkaan ajattele. Eli, eli ne on, saattaa olla jo näennäisesti luovia, hyvinkin luovia, mutta se ei ole, vielä niin kuin, se ei ole mikään niin kuin henkilöitymä tai, tai niin kuin itsenäinen toimia se tekoäly. Ja mehän nähdään esimerkiksi, me aika paljon tehdään videoanalytiikkaan liittyviä projekteja tässä meidän 5G-kokonaisuudessa. Ja me pystytään näkemään sen niin kuin tekoälymallin oppiminen, että mitä, mitä, asioita se oppii, minkä tyyppisissä tilanteissa se tekee virheitä. se on täysin niin kuin läpinäkyvä juttu, että me Joo. tiedetään, että näyttämällä tämmöiset opetusaineistot me saadaan tällainen niin kuin oppimisreaktio ja sitten me voidaan, voidaan, korjata sitä. Että se ei ole semmoinen niin kuin selittämätön mysteeri, niin. vaan me tiedetään se mekanismi, että se on tempun oppi, ja me pystytään testaamaan sitä, että tällaisissa tilanteissa se esimerkiksi saattaa erehtyä, tai me saadaan niin ymmärrys siitä, että sen mallin luotettavuus on tietyllä tasolla, ja sitten osataan kertoa, että mihin sitä voi käyttää ja mihin se ei tule soveltumaan, missä se riskitaso tulee liian suureksi, että se malli voisi erehtyä. Just niin, okei. Okay. Koska tuota kuulee sanottavan aika paljon, että, että niin jopa äm, harva tämmöinen. Niin tekoälyn kanssa työskentelevä tietää oikeastaan, että miten se algoritmi loppujen lopuksi toimii. Mutta toi on ehkä vähän ylisimplifioitu. Ja. Ei, siis, tota, nyt tietysti on sit se, että sen ympärillähän on hyvin niin äärimmäisen nopeasti kehittyvä Tilanne tällä hetkellä. Et päivittäin sä luet aiheaiheisia läpimurtoja ja esimerkkejä ja muita. Et se on semmoinen aihe, missä ei myöskään ole semmoista niin kuin totuutta, joka olisi nyt aina ja ikuisesti totta. Eli sitä kehitystä täytyy kyllä seurata hyvin tarkkaan. Ja sitten kun sitä otetaan sovelluksia, niin silloin täytyy sen sovelluskohteen ympärillä ymmärtää, että missä sen mahdollisuudet ja rajat sitten tulee vastaan. Kyllä. IOT. Se on juttu. Joka aika vahvasti kytkeytyy 5 Kyllä, joo. Mikä on IOT, Internet of Things? IOT, no siis perusajatus on siinä se, että me voidaan jonkun laitteen toiminnasta kerätä tietoa, siirtää se eteenpäin ja sitten sen kerätyn tiedon varassa tehdä joku fiksu päätös. Eli vaikka, vaikka tota, muuttaa jotakin, toimintaa tai lähettää joku hälytys tai huomio. Eli se, se että niin kuin aikaisemmin tyhmä laite voidaan saada niin kuin osallistumaan siihen päätöksentekoon, keräämään tietoa, lähettämään se tieto eteen, eteenpäin meille sitten käytettäväksi. Ja tyhmä laite on laite, jossa ei ole mikrosirua. No Mikroseruja varmaan on ihan sellaisissakin laitteissa, jotka, jotka, tuota ei, ole verko, jotka ei ole verkotettuja. Joo. Mutta nyt tässä on ideana se, että se laite kykenee lähettämään niin tieto, tiet, Joo, lähettää tietoa itsestänsä eteenpäin. Siitä tilanteesta, missä se laite toimii tai sen toiminta Joo. toiminnasta. Niin se, se, että se tieto on saatavilla, niin siinä mm. on se niin IoT-juju. Mutta se pelkästään, että sä pysyt keräämään tietoa, ei ole vielä hyödyllistä. Sun pitää kyetä tekemään jotakin merkityksellistä sen tiedon varassa. Tämä on vanha esimerkki ja tämäkin asia on mennyt hirveästi eteenpäin, mutta silloin kun IOT tuli, niin jossakin vaiheessa oltiin tosi innostuneista älyroskiksista. Siis siitä, että sä pystyt mittaamaan roskiksen täyttöastetta mm. ja lähettämään sen täyttöasetiedon eteenpäin. Mutta vasta sitten kun se sun roska reitti muuttuu tai se sun keräily tehostuu, niin sitten IOT oikeasti on arvo. Hmm. Ja tämän kynnyksen ylittäminen itse asiassa ei ole ollenkaan niin kuin helppo temppu, että sillä kerätyllä tiedolla saadaan tuotettua jotakin arvoa, mutta kyllä meillä alkaa olla esimerkkejä siitä, missä se on niin kuin käytännössä oikeasti jo niin kuin arvokasta. Mun on pakko kertoa sellainen, Joo. että me on Teljalla tehty nyt useita vuosia siis älybussien kanssa töitä. Silleen, että, että niin kuin bussiin voidaan rakentaa tämmöinen IOT-ratkaisu, mikä kerää tietoa sen ajoneuvon tilasta, siis polttoaineen kulutuksesta, syntyvistä vioista – sen kuskin ajotavasta. Ja ihan jo pelkästään ton tiedon keräämisellä, niin me saadaan aikaiseksi valtavia säästöjä polttoaineen kulutukseen ja sen ajoneuvon huoltokustannuksiin. Eli me pystytään keräämään se tieto, me pystytään vertailemaan sitä, me pystytään niin neuvomaan kuljettajaa ihan reaaliaikaisesti, me pystytään vertailemaan, vertailemaan sitten vaikka niin kuin isomman kuljettajan ajosuorituksia ja aloittamaan sitten oikea-aikainen koulutus ja neuvominen siinä. Mutta se ei myöskään niin kuin rajoitu pelkästään siihen polttoainetehokkuuteen tai tähän niin kuin ajoneuvojen huoltoon, mutta sä voit viedä sen paljon pidemmälle silleen, että nyt esimerkiksi kun ollaan siirretty tai ollaan siirtymässä laajasti sähköbusseihin, hmm. niin suorpeakin kiinnostaa se, että miten sä rakennat sen optimoinnin siihen latausjärjestelmään. Eli sunhan täytyy valtava energiamäärä saada sitten ladattua niihin, niihin, niihin busseihin oikea-aikaisesti. Kaikki ei voi ladata samaan aikaan. Sun pitää niinku kerätä se tieto ja optimoida sitä koko operaatiota aivan uudella tavalla. Ja siinä taas saavutetaan ihan hirvittäviä hyötyjä siitä, että se on IoT-ratkaisu. Mm. Eli saadaan niinku paljon ympäristöystävällisempaa ja tehokkaampaa energiankäyttöä. Joo. M mitä kaikkia tota IoT-esimerkkejä sulla on? Mitä kaikkea voi älyistää? No, tähän varmasti löytyy ihan niin kuin loputon kirjo esimerkkejä. Niin. Periaatteessa mitä vaan. Periaatteessa mitä vaan, mutta nyt sellaisia varmaan niin yleisempiä juttuja on, että, että siis niin terveydenhuollon puoleltahan löytyy paljon sellaisia, että me pystytään niin kuin, ähm, ihmisten terveyteen liittyvää mittausdataa hyödyntämään tai sairauksien hoitoon liittyvää mittausdataa, että kerätään paljon enemmän sellaista tietoa, mitä lääkäreille ei aikaisemmin ollut mahdollisuus kerätä potilaasta tai ta, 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 näin. Otetaan se, se hyöty. No, sitten on, on tosi paljon, paljon tätä todella niin kun äh, liikkumiseen, liikenteeseen liittyviä IoT-ratkaisuja on, on, on paljon. Äh, tota, monet IoT-ratkaisut on kyllä myös siellä kovan teollisuuden puolella taas. Et esimerkiksi vaikka ajattelet äh, – äh, Teslahan on oikeasti niin kuin valtava IoT-laite. Ajoneuvo kerää niin kuin valtavan määrän tietoa itsestäänse ajotapahtumista ja sitä käytetään sitten sen edelleen kehitykseen. Hmm. Tai samalla tavalla yksi meidän asiakkaista on Ponsse, eli metsäkoneiden verkottaminen. Et metsäkoneen keräämä tieto, sen käyttäminen siihen operaation optimointiin tai sen koneen kehittämiseen. Niin kaikki on sellaisia niin IoT-esimerkkejä, missä on, on, on takana niin kuin monia. Kiinnostavia juttuja. Kempauherin latausasemat, siis se, että, että, että tuota, latausasemat onkin silleen, että niistä kerätty tieto voidaan käyttää sekä siihen operaatioon että sen tuotteen kehittämiseen. Niin siellä on monta tämmöistä asiaa, mitkä on helppo mainita niin kuin esimerkkeinä. Okei, joo, kyllä. Sitten seuraava kysymys siitä, että mitä kannattaa tai mitä voi tota, älystää, niin mitä kannattaa älystää? No Ainakin semmoinen, missä sä pystyt oikeasti löytämään sen koko ketjun, että minkälaisia parempia päätöksiä sä sen kerätyn tiedon varassa tekisit. Että jos, jos et sä pysty sitä löytämään niin kuin etukäteen, että mikä on se niin kuin todellinen, todellinen niin kuin hyöty, että mitä mä tästä tulen saavuttamaan, niin, niin silloin ehkä ei kannata vielä lähteä niin kuin ihan laajamittaisesti älyllistämään jotakin, jotakin tota tuolijalkaa tai taikka, taikka jotakin, jotakin mm. muuta. Uh, mut, Toi, tota, ja hän on aina sellainen, että on, on valtava joukko semmoisia kokeiluita, jotka tehdään mm. ja Osahan niistä päätyy, kokeilun luonteeseen kuuluu se, että osa niistä päätyy umpikujaan, että nyt tämä niin kuin, tekniikka toimii ja ratkaisu on, mutta ei sillä ole minkäännäköistä hyötyä tai arvoa sillä todellisuudessa sillä käytöllä. Sitten ei saada, niin, niin tällaisien niin kokeilujenkin tekemisellä on se arvo, että sitten se kertoo, että tämä oli huono idea, että tästä ei tule arvo ulos. Tietyssä mittakaavassa kannattaa tehdä myöskin ehkä alussa hölmöjä kokeiluita, koska ne voisit taas ottaa seuraavassa käänteessä jonkun uuden kulman, mikä onkin sitten todella arvokas. kyllä. Ja sitten tämmönen Mikko Hyppönen kysymys. Öö, mitä kannattaa älyistää, jos mietitään tietoturvaa? Tai mun, tässähän, mitä enemmän sä älyistät hmm. asioita, hmm. niin hmm. sitten hmm. muista Hyppösen laki, että jos joku asia älykäs, niin se on hakkeroitavissa. Kyllä. Ja mitä enemmän sulla on näitä laitteita, sitä enemmän hakkeroita vaan sulla on. Ja sitten ei siinä kaikki. Mä luulen, että ainakin tämä, mä en ole ihan varma tästä oman käden tota, tiedon osalta, mutta on kuullut, että moni näistä uusista IoT-laitteista, niissä ei ole välttämättä käytetty yhtä studiateknologiaa teknologiaa niiden älyistämiseen kuin monissa, esim. tässä mun läppärissä, mm. niin ne on tavallaan haavoittuvaisempia jo ihan niin kuin rakenteeltaan. Ja Mä tota, mun, mun, kaveri Cookie, eli, eli, eli Co-Jesus, moi siinä, niin me oltiin eilen lounaalla ja puhuttiin tota, ähm, musta kuin Mirai Botnetista. Se sanoi mulle, että sun pitää kysyä Mirai, Mirai Botnetista, mm. joka on yksi tämmönen, niin kun, musta 2016 ekan kerran, mä vähän sit luin eilen, ja 2016 ekan kerran tota, löydetty tämmönen botnetti, esimerkiksi tämmösiä niin kuin, automaattisia, äh, moni ehkä tiedetä, mikä, Googlat, mikä on botti, jos tiedä mikä hmm. on botti, mutta tämmöinen niin automaattisesti jotain niin kuin syöttöä koko ajan niin kuin, ä, ä, toistava ä, muka, ehkä tekoäly voisi jopa sanoa, ei ihan tekoäly, mutta hmm. tämmöinen niin kuin automa automaattinen internetjuttu, niin ne, ne pystyy, etsimään IoT-laitteita IP-osoitteiden kautta tietysti niin kuin, hakemistoista ja sitten arvaamaan niin kuin, perussalasanoja YKK, ABCD ja pääsemällä niin sisään käyttämään näitä niin kuin, hakkeroituja IoT-laitteita isoihin DDoS-hyökkäyksiin, eli niin kuin, ää, että ylikuormitetaan jonkun palvelimen, tota, ylikuormitetaan joku palvelim, niin ylikuormituksella kiristetään esimerkiksi jotain firmaa, että no. me ei lopeteta tätä, me ei tätä ö, ylikuormittamista, ellei maksa meille 10 miljoonaa tai jotain. Tässä on nyt yksi esimerkki tämmöistä niin no. IOT ö, tietoturvakeissistä. Niin miten IOT-tietoturva sun näkökulmasta toimii? No tämä on, tota, kannattaa myös kutsua Mikko tänne kertomaan kauhistuttavia tarinoita siitä, siitä mitä maailman historiassa on tapahtunut. Mikko kuka? Hyppäsi Mikko. Niin, eli, no, kyllä, kyllä, kyllä. Eli, eli, eli tota, tuollahan on meidän historiastahan löytyy siis maailmanhistoriasta niin kuin valtamäärä kaapattuja taulutelevisioita, kaapattuja hissejä, kaapattuja mitä tahansa, mitä on kytketty verkkoja. Niitä on myös käytetty tämmöisen niin DDoS-hyökkäyksen alustoina. Mm. Ja siinä tullaan kyllä siihen isoon kysymykseen siitä, että sen niin kuin valmistajan vastuu siitä, että, että minkälaisia ratkaisuja he ottaa käyttöön, ja se, että, että niissä oikeasti on, on niin kuin, siinä suunnitteluprosessissa alusta lähtien on mukana tämä juttu, että, että tämä laite tulee olemaan verkossa, se tulee olemaan olemaan niin alttiina tällaisille, että siihen suunnitteluprosessiin rakennetaan sisäänsä ajatus, että hei, tähän täytyy varautua. Ja se, että joku laite on, halpa, niin se ei vielä välttämättä ole indikaatio siitä, että onko se hyvin vai huonosti suunniteltu. Ja mm. kuluttajalle on vielä aika vaikea niin sit myyntipakkaukset, päätellä, että onko tämä nyt turvallinen vai eikö tämä ole turvallinen. Mutta siihen kannattaa ottaa sellaiset niin kun perus, perus tota, niin kun, ä, jutut käyttöön, että, et pitää myöskin huolta sitten siitä, siitä tota, niin kun omien laitteidensa tietoturvasta jatkuvasti. Ja, ja, sitten yritysten taholla, niin, niin tota, kyllä niiltä ddos pystyy suojautumaan. Että siihen pystyy ostamaan palveluita ja rakenteita, joilla sitten näistä, näistä niin tilanteista selvitään. Et ei se ratkaisematon ongelma ole, mutta se täytyy tuoda niin kuin siihen ytimeen mukaan. Että ei suunnitella laitetta, jos ei suunnitella myöskin sitä tietoturvajuttua siihen ympärille mukaan. Joo. Ja ihan semmoinen niin perus, näissä aina on hyvä puhua mm -hmm. jostain vinkkeistä, kun mm -hmm. tämä, on niin, tämä on niin uusi asia mm -hmm. monelle ihmiselle ja moni ehkä ajattelee. Mäkin olen varmaan joskus jättänyt jostain omasta modemista tai tämmöistä rautterista mm. vaihtamatta sen niin tehdasasetussalasanan, mutta sekin Joo. kannattaa kyllä vaihtaa. Se kannattaa vaihtaa ehdottomasti. Ja sitten ihan se, se minkä jo sanoinkin, mutta se, että niin kuin vaikka puhelimen tai läppärin tai muut, niin se perusasia, että virustorjunnat kunnossa mm. ja se, että kiinnittää siihen niin kuin asiaan huomiota, seuraa uutisia, on jotenkin niin kuin tietoinen siitä, että meidän maailmankuvassa on nyt tämmöinen uusi ilmiö, joka pitää ottaa huomioon. Joo. Mä muistan, tai siis tämä nyt on yksi syy, yksi hyvä syy tuota vaihtaa nämä salasanat. Mä luen tästä Miraista sen verran. Tätä siis edelleen olemassa. Tämä löydettiin 2016, mutta totta kai tätä niin kuin liikkuu siellä sun täällä. tämä Mirai identifioi haavoittuvaisia IoT-laitteita ja sitten käyttäen tämmöistä niin korottua luetteloa, jossa on 60 eri tämmöistä niinku tavallista tehdasasetussalasanaa. Ja, siis vaan Juhl. 60. Sitten se arvaa niistä. Että se on varmaan joku näistä ja. YKK, ABCD, 111 ja. 1111 ja tälleen. Ja sitten jos joku niistä on oikein, niin sitten tada, sulla on hakkeruttu IoT-laita, tuolin jalka tai whatever, mikä Juhl. se nyt onkaan. Joo, siis tähän se pelottava juttu, ja useimmiten se salasanahan on siis myöskin sinne myyntipakkaukseen kirjoitettuna, että niin. <muhl> löytää ihan, ihan, yeah. ihan suoraan. Kyllä. Joo, mutta tota, meidän ei tarvitse jäädä tähän mm. tai yeah. tietoturva-aiheeseen liikaa, koska tota, me, tehtiin me tehtiin tästä, mm. tästä itse jaksotonin kanssa ja, ja, tota, ja, ja keskityttiin si siin, siinä, tähän. Mutta ylipäätään olisi kiva kuulla vähän, mä tuossa kysyin aikaisemmin, että aika hullu kenttä, mutta miten tämä vaikuttaa sun duuniin, 5 niin kuin 5G asiantuntijana tämä, että tämä tietoturvakenttä on näin suurassa myllerryksessä ja uusia tota, aika isojakin niin keissejä tapahtuu aika yeah. jatkuvalla syötöllä. Ja, siis sehän on, se on, niin kuin, se on täysin niin arkipäiväinen osa sitä, että kaikissa niin ratkaisusuunnittelu projekteissa aina täytyy ottaa se jotenkin mukaan. Joo. Sitten toki on sellaisia, sellaisia asioita, että, että tuota, teollisuudessahan aletaan siirtyä myöskin siihen, että niitä 5G-ratkaisuja tehdään privaattiverkkoina. Että rakennetaan mm -hmm. täysin sen asiakkaan tiloihin, ympäristöön heille täysin oma, mahdollisesti muusta maailmasta täysin irrallinen järjestelmä. Mm -hmm. ja Sekin on taas, vaikka se on jo niin kuin lähtökohtaisesti, kun se on irtikytketty niin asetta turvallisempi, mutta myöskin sellaisen ratkaisun sisällä se 5G-tietoturvakeskustelu on täysin, täysin olennainen. Eli sitä ei pääse karkuun enää millään, millään tavalla. Meillähän on sellainen hyvä puoli, että Telian omasta osaamistaustasta johtuen meillä on aika paljon tähän, mutta mekin käytetään myös sitten ulkopuolisia kumppaneita auditoimaan ja tukemaan niiden ratkaisujen suunnittelua. Et, et se on tarkoittaa siis sitä, että tässä maailman ajassa se kenttä liikkuu niin nopeasti, että siihen oikeasti Teliankin täytyy käyttää niin kuin paljon panoksia mm. ja paljon tukea siihen kumppaniverkoston tukea, kun niitä käydään läpi. Joo, joo, se on mielenkiintoista. Tämä mun kaverikin, josta mä mm. puhuin, niin sekin tekee työ, työskentelee tämmöiselle firmalle, joka tekee tämmöistä IoT-tietoturvaa, mm. se on aika fiksu ja hännä tapa, miten ne sitä tekee. Ö, tosi jotenkin yksinkertainen, kun se selitti, mutta, mutta erittäin toimiva mm. kuulemma. joten... Hyvät näitkin tyyppejä on. Joo, <tuhun> siis, mutta se on, ja se on erittäin sellainen, että jos, jos tulevaisuuden vinkkejä pitäisi antaa, niin kuin uravalintavinkkejä, niin, niin tietoturvan parista kyllä varmuudella löytyy tulevaisuudessa niin kuin paljon kiinnostavia mahdollisuuksia. Joo, voin kuvitella. Öm, tuota, nyt vähän skifi kysymys mutta no, hyperautomaatio. Mistä, sä voit ehkä mielellään määritellä termin hyperautomaatio, mutta tota, minkälainen maailma, ähm, tämä menee mm -hmm. nyt siihen, mistä mä vähän aikaisemmin puhuin, että miten me voidaan mallintaa tämmöinen, että miltä maailma saattaa näyttää, joka on näin niin kuin mm. hyperautomatisoitunut ja kaikki tapahtuu vähän niin kuin itsestään jopa, tai mm -hmm. vaikuttaa siltä monelle, joka käyttää eri laitteita tai on tuolla kadulla, kaikki saattaa olla vähän niin kuin enemmän tai vähemmän automaattista, niin miltä tämmöinen maailma näyttää, miten, kuinka pitkälle te hahmottelette tämmöistä? Ja hyperautomaatio. No se varmaan taas mennään siihen, että ei ole semmoista yhtä hyperautomaatiota, vaan se on hyvin jossakin niin kuin aina omassa ympäristössänsä ja jonkun asian ympärillä voi tuoda semmoisen esimerkin. Että tota, no hyperautomaatio oli varmaan, varmaan siis oikeasti niitä tunnusomaisia piirteitä, että nyt olisi se, että, että se niin kuin, ää, tiedon analytiikka on siinä aivan keskiössä siis silleen, että me pystytään entistä laaja-alaisemmin keräämään johonkin lopputulokseen vaikuttava tietopohja ja sitten sen laajan tietoaineiston avulla sitten oikeasti tekee hyvin nopeasti niin päätöksiä vaikka jonkun valmistusprosessin optimaalista. Mutta siihen tulee myöskin sellainen, jos otetaan taas ne tehdasesimerkkejä, niin, niin osaksi sitä tulee sen ei pelkästään sen niin tehtaan sisällä tapahtuvien asioiden miettiminen, vaan koko sen raaka virran mukana kulkeminen. Eli mistä se oikeasti lähtee liikkeelle. Otetaan mm. vaikka, vaikka joku, joku valmistava teollisuus, että mikä se niin kuin virta on ollut, mistä kaikki heidän raaka-aineet tulee, mitä kuljetusmuotoja pitkin ne tulee, ää, miten ne saapuu sinne tehdas, tehdasalueelle, miten ne menee sitten siihen niin tuotanto-ohjelmaan ja valmiiksi tuotteiksi, että jatkaa taas matkansa eteen, eteenpäin. Niin kun tähän koko ketjuun lähdetään. Niin hakemaan sitä, että mitkä osat siitä oikeasti on, on, on niin kuin silleen, että ne voi koneet tehdä ja, ja se, se tota tapahtumien välinen niin kuin siirtymät on, on, on sujuvia ja aukottomia ja siinä on, on koko ajan niin kuin tilannekuva siitä, että kuka ikinä sitä kokonaisuutta johtaakaan, niin hän näkee sen koko, koko niin kuin ketjun tapahtuvan. Niin silloin varmaan ruvetaan puhumaan tämmöisestä niin kuin isosta isosta jo hyperautomaatiosta. Mä tykkään näistä kaivosesimerkkeistä hirveästi siitä, että, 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 mitä tapahtuu, kun se kaivosrobotit työskentelee maan alla ja, ja kaivaa syvemmälle ja syvemmälle pora reikiä, räjäytetään, räjäytetään tota lohosperää ja jatketaan eteenpäin, niin, niin, siellä se kaivosrobotin tuottama tietohan on jossakin tapauksessa arvokkaampaa kuin se malmi, mitä ne kerää. Eli sillä niin tiedon varassa oikeasti optimoidaan sen kaivoksen niin kuin, äh, koko operaatiota. Äh, paljonko se kuluttaa energiaa ja, ja miten, miten tota niin kuin, sitten sen kaivostyön työn niin seuraavat vaiheet kannattaa optimoida, vaikka niin murskaamot ja, ja metallijalostus. Niin tällaisista ketjuista alkaa syntyä semmoisia niin mm. huikeita, huikeita niin kuin hyperautomaatioketjuja. Et se ei ole yksittäinen toimija, vaan se on pidempi tämmöinen mm. niin tapahtumaketju. Tuo oli mielenki mielenkiintoisesti sanottu toi, että se data itsessään on saattaa olla arvokkaampaa kuin se louhittu whatever se onkaan. Mutta se ei kuulosta niin hullulta. Se... Ollaan puhuttu siis, tai oli se slogani, mitä kuulin muutama, muutama vuosi sitten eko kertoi, että data on uusi öljy, öö, uusi raaka-aine, mm -hmm. öö, ehkä tärkein raaka-aine, mikä meillä on. Mm -hmm. Sehän on vaan metafora, mm -hmm. mutta, mutta jollain tavalla se pitää ihan varmasti paikkansa aika mm -hmm. enenevissä määrinä. Ja, ja sitten se myöskin niin kuin liittyy siihen, mutta myöskin sen koko prosessin kehittämiseen. Että mm. sä oikeasti näet vaikka jonkun autotehtaan kokonaistoiminnasta, että miten sitä voidaan, voidaan, voidaan parantaa, parantaa, siinä. Että se, se niin datan visualisoiminen, analysoiminen, jakaminen muiden toimijoiden käyttöön, niin siinä tulee olemaan sellaisia asioita, mitkä on niin kuin merkittäviä askeleita eteenpäin. Joo. Toinen, eli siis joka ikinen ala, sikäli kun ne älyystyy tai ne mm -hmm. käyttää laitteita, jossa on ö, älypotentiaalia, ö, mä en tiedä tarkoittaako yhtään mm -hmm. mitään, ö, niin, niin alat tulee olla jatkuvassa muutoksessa. Mm. Joo, jatkuvassa muutoksessa, mutta osittain me kyllä tarvitaan niin kun siis sellaisia, mehän tiedetään nyt, että niin kun tässä isossa mittakaavassa, niin meidän täytyy muuttaa meidän niin kun vaikutuksia ympäristöön. Kyllä. Meidän täytyy muuttaa meidän, meidän niin energiatuotantojärjestelmää. Meidän täytyy muuttaa mitä todennäköisemmin meidän maatalousjärjestelmiä. Eli mehän joudutaan niin kuin Kyllä sellaiseen tilanteeseen, että, että meidän kannattaa oikeasti niin kuin miettiä niin laaja-alaisesti, että mitä kaikkea me voidaan optimoida. Nykyisellä mm. kulutuksen tasolla tämä ei ole kestävä. Eli meidän täytyy saada se niin pidettyä järkevä elintaso, mutta, mutta saatu aikaiseksi semmoista, semmoista toimintaa, mikä, mikä sitten niin kuin parantaa tätä kokonaisuutta. Ja esimerkiksi maatalous. Niin meillä äh, tota, on esimerkkejä jo siis siitä, että, että tota, miten vaikka niin kuin, äh, Tehomaatalouden rinnalle saattaa syntyä tämmöistä todella pitkällä niin automaation perustuvaa maataloutta, joka ei käytäkään esimerkiksi kasvintorjunta-aineita samalla tavalla. Me on Ruotsissa yhden, yhdessä projektissa, meillä on aito tappajarobotti, mutta se tappaa rikkaruoja. Eli hmm. se siis on tämmöinen mekanismi, joka pystyy niin perkaamaan sipulipellon. Ja, ja, ja tota, siinä saadaan se hyöty, että eihän sitä kukaan tekisi niin kuin isossa mittakaavassa käsin, se ei olisi mahdollista, mm. mutta lopputuloksena saadaan kasvatettua niin kuin terveempiä satoja paljon pienemmällä kemikaalia torjunta-aineiden käytöllä. Niin kyllä meidän kannattaa niin kuin tiettyissä asioissa niin kuin miettiä sitä, että mikä kyllä. oikeasti on sellaisia kehityskaaria, jotka tukee kestävää kehitystä ja sitä, että, että tätä niin kuin tulevas, tulossa olevia niin kuin kriisejä voitaisiin vähän, vähän alkaa, alkaa niin kuin estämään ja sopeutumaan. Mm. Onhan nyt tietokoneet ihan pirun siistejä mm. asioita. Mm. Niillä voi tehdä vaikka mitä. Mm. Joo. Öö, mitä sä veikkaat, että tämä... Me lähestytään vähitellen jakson loppua. Öö, niin Tässä tulee vähän tämmöisiä niin erilaisia kysymyksiä. Öö, Mutta ylipäätään, että miten tämä tulee muuttamaan teollisuutta, taloutta – onko, onko sinulla ajatuksia tästä tai kuinka paljon tämä liittyy niinku teihin, teidän mallinnuksiin? Mallinnatteko te mm. näitä kysymyksiä yhtään tai mietittekö te yhtään, että kuinka paljon, esimerkiksi joku automaatio? No, tota, esimerkiksi teollisuudessa niin, niin tota, Nythän on aika selvää, että, että Suomella olisi aika isoja mahdollisuuksia siinä, että me tuotaisiin entistä enemmän niin kuin valmistavaa teollisuutta tänne meidän omiin käsiin. Ja sitten siellä joillakin alueilla voidaan saada tällaisia niin kuin läpimurtoja siitä, että, että vaikka nyt niin – päästöttömän teräksen valmistus, mm. riippumatta siitä, mitä projekteja siinä on, mutta niinhän kaikki johtaa siis siihen, että, että se tulevaisuuden terästehdas näyttää kovin erilaiselta kuin tämän päivän terästehdas. Tai se kaivosteollisuus, tai se, mitä tapahtuu tuolla meidän niin kuin metsäteollisuudessa, siis mikä ei enää ole suinkaan, nyt vaan sellua ja paperia, vaan siellä on niin kuin valtava tuotannon kirjo kirjoja, erinäköisiä niin kuin pitkälle vietyjä kuitumateriaaleja tai, taikka, tai tota, ää, akkukennomateriaaleja tai kaikkea muuta. Niin Suomellahan on käsissänsä valtava tämmöinen niin kuin toimialakirjo, mistä, mistä me voidaan luoda uutta teollisuutta. Mm. Ja siellä tämä, niin kuin, näiden automaatioasteen nostaminen, tämä, niin ne on oikeastaan vähän, niin kuin, välttämättömyyksiä. Että, jotta täällä pohjanperukoilla kannattaa jotakin tehdä, niin se kannattaa tehdä, niin kuin, maailman mittakaavassa aivan ennennäkemättömän aivan hyvin. Mm. Ja silleen me ollaan kyllä, niin kuin, mun mielestä meillä on semmoinen kiinnostava juttu, että ää, 5G nyt yhtenä niin kuin työkaluna siinä kokonaisuudessa, niin mehän lähdettiin liikkeelle tosi ajoissa. Suomi on aivan oikeasti niin kuin mm. tällä planeetalla johtavia paikkoja siitä, että kuinka pitkälle näitä juttuja on lähdetty, kuinka aikaisin lähdettiin liikkeelle ja kuinka nopeasti tätä oppimiskäyrää pitkin Sitä on totta. edetty. Kyllä. Okay. Ja me ollaan siis myös Pohjoismaissa pitkällä. Eli monessa muussa maassa kävi niin, että ne vaikka ne 5G-radiotaajuudet tuli jakoon huomattavasti myöhemmin kuin Suomessa. Eli Suomessa niin kuin tämä koko keskustelu siitä, että mitä, mitä teleoperaattorit ja, ja teollisuus, teollisuusfirmat ja laitevalmistajat kykenevät käymään, niin se on päässyt niin kuin tosi nopeasti aikaisin liikkeelle. Se antaa kyllä uskoa siihen, että kun me päästään tässä pidemmälle, niin meillä olisi tämmöisiä niin kuin meidän omaan teollisuuteen liittyviä hyviä päänavauksia, että tehdään jotakin oikeasti maailman mittakaavassa erilaista. Mm. Ootat sä tässä, että me jälkikäteen puhutaan jonkinnäköisestä teollisesta vallankumouksesta tämän vuosikymmenen aikana, joka tämä mahdollistaa? No ne visiopaperit, sanoo jo näin, neljäs teollinen vallankumous, on nimenomaan tämän datan tuottamalta mm. teollinen vallankumous. Ja kyllä niihin alkaa, niin kun, se alkaa näyttää aika todennäköiseltä. Niin ja sitten kun se on myös silleen, että se on tämän, niin kun, rinnalla taas, niin kuin oli tämä kietoutuminen, että monta teknologiaa asiaa tapahtuu yhtä aikaa, niin meillä tapahtuu myös vaikka niin materiaalitekniikan ympärillä myös läpimurtoja samaan aikaan. Niin, taikka, taikka jossakin, jossakin tota, sitten siinä, että miten me pystytään mallintamaan ja laskentamaan, laskemaan asioita, niin mä oon aivan varma, että tämmöinen neljäs teollinen vallankumous kyllä on sellainen, minkä historian tutkijat sitten kirjoittaa auki, tänä aikoina se tapahtuu. Mistä sä luet, että se muistetaan? Toivottavasti muistetaan siitä, että, että se osaltaan se auttoi ratkomaan näitä niin kuin isoja kysymyksiä, mikä ihmiskunnalla on. Me saadaan tämä niin kuin ympäristö, ympäristökatastrofien estämiseen ja uusia mahdollisuuksia. Hmm. Toivottavasti muistetaan semmoista asioista, että käytetään se niin kuin mahdollisuus fiksuihin asioihin. Hmm. Ja tota, tänne ei olla viimeinen kysymys. Mä se Black mirror esimerkille, ja mä ymmärrän miksi, hmm. mutta tota, koska vaikka todellisuus joskus on hullumpi kuin ne Black Mirror jaksot, hmm. niin ne kuitenkin niin kertoo vain yhden niin kulman asiaan, mikä asiaan, hmm. vähän väärinen pointti. Hmm. Siihen hän ei ole silkkaa todellisuutta. Mutta tota, mietitkö ikinä kun me hahmotellaan näin isoja asioita, niin, niin mitä sä ajattelet niiden varjopuolista tai mahdollisista niin kuin, ä, haasteista ainakin? Mm. Mistä meidän pitää olla erityisen huolissamme, tai ei huolissamme yeah. välttämättä, mutta erityisen huolellisia, hmm. että me anneta joku tietyn asian mennä ihan liian yeah. pitkälle tai jotain tämmöistä yeah, tietoturvasta, niin. tietoturvasta me puhuttiin aika paljon, mutta kyllähän meidän täytyy pitää huolta siitä, niin työn mielekkyydestä, että jos me muutetaan jotakin rajusti, että sen ympärillä sitten niin kuin saadaan, saadaan, pidettyä niin laajasti se niin kuin työn mielekkyys ihmisille kunnossa. Ja silloin, silloin tota, tietysti myöskin sitten tos, tos noissa niin kuin muutoksissa niin, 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 niin Kyllähän tietysti se niin kun arvaamattomuus aina, aina niin kun mietityttää, että eihän me välttämättä aina jotakin uutta avatessamme tiedetä täysin, että mitä vaikka kaikkia vaikutuksia sillä on. Niin se on semmoinen tietysti, mikä aina, aina joskus, niin kun, josta käydään kahvipöytäkeskusteluja kehitysporukoiden kanssa, että, mitä sitä, että mm. vaikka tämä on nyt mahdollista, niin onko tätä fiksua lähteä tekemään. Et mm. Toivottavasti tehdään siinä niin kun hyviä valintoja, että lähdetään aina semmoisiin niin kun rakentaviin, rakentaviin projekteihin mukaan. Kyllä, joo. Jota mä avasin ihan massiivisen aiheen tässä mm. nyt. Mä en usko, että me ei enää tässä jaksossa käymään tätä kattavasti läpi, mutta, mutta jep. Öö, enemmän tai vähemmän kyllä samaa mieltä. Öö, mitä, mitä muuta? Mitä, mitä nyt sun vaikka tälle vuodelle tai tälle kuukaudelle edes. Mitä sun, hommi, mitä sun hommat jatkuu tästä? No, meillä on nyt taas sellainen, että tavallaan niin kuin uusi vuosi, uusi pelikausi, eli uusi setti asiakasprojekteja semmoisessa kiihkeässä valmisteluvaiheessa. Mm. Et jotenkin me aina eletään tämän niin kuin vuosisyklin mukana, että, että vuoden alkuun rakennetaan niin kuin suunnitelmia ja laitetaan liikkeelle, liikkeelle avauksia. Meillä on aika monta nyt tämmöistä niin kuin teollisuuteen menevää hanketta siinä valmisteluvaiheessa ja, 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 ne pitäisi saada tässä nyt sitten näppärästi liikkeelle. Sitä, ei mitään, mistä voit kertoa. Nyt näistä mä en valitettavasti voi vielä kertoa. Kutsu vuoden päästä uudestaan, okay. niin mä kerron muutamasta oikein, oikein, kiinnostavasta projektista, mitä mä he oon Hei, ihan vielä viikaksi. Tostä haluan kysyä. Mitä mielenkiintoisia projekteja teillä on jo ollut, jotka sä voit kertoa yhdestä niin tosi erityisen mielenkiintoisesta. Se ei tarkoita, että muut ei ole erityisiä no. tai kiinnostavia, mutta sä voit valita niistä yhdenkin. No, itse asiassa taisit nähdä osan tästä, jos kävit sitä meidän tapahtumaa Joo. kuuntelemassa, niin meillä oli tämä robottikoira Frans. Niin, Eli niin. me tehtiin Joo. tämmöinen palvelurobotti, joka me vietiin aidosti prosessiteollisuuteen, kaivosteollisuuteen ja rakennusteollisuuteen aidoille, aidoille tota, työmailla aitoihin tehtaisiin ja sitten ajettiin siellä tällaisia niin kuin konseptitestejä, että mitä tämmöinen robotti voisi oikeasti teollisuusasiakkaalle tehdä. Joo. Ja se oli kyllä oikeasti niin kuin metkäprojekti, siinä oli paljon hämmentäviä ja paljon hauskoja tilanteita, ja paljon teknistä oppimista tuli matkan varrella, niin se on kyllä se viime vuoden puolen semmoinen niin kuin helmi, mitä ilolla muistetaan. Okei, hauskaa. Nice. Mä Googlasin just tämän, Frans, tästä löytyy kyllä, jos googlaa. Franz Joo, löytyy, löytyy tuota YouTube-videoita, meidän wow. kuvaamia ja näköjään vähän löytyy muutenkin kuvaamia videoita. Frans herättää aina huomiota, jos se vie julkiselle paikalle. Niin... <laughs> Joo, kyllä. Jännä. Okei, okay. hei, ö, yli tunti mennyt jo. Kiitos. Kiitoksia. Markko Lepola, tosi paljon vierailusta. Opin paljon uutta 5 Toivottavasti tässä oli jotakin kiinnostavaa ja me mielellään palataan aiheeseen. Joo, kyllä. Ja kiitos kaikille kuuntelijoille ja katselijoille. Muistakaa tilata kanava, muistakaa kommentoida, jos tämä jakso herätti ajatuksia ja muistakaa rakastaa toisen. Moi moi. <laughs> Heippa.